Terve ja heipä hei. Tampereella tapahtuu ja mä oon miettinyt tosi paljon, että minkälaisen tiedotusvideon mä haluaisin tehdä Tampereen kokoontumisesta huomenna lauantaina 5.10. Ja tää on lopputulos. Enempää mä en keksinyt sanottavaa tuosta Tampereen mietistä, koska kaikki on kertonut siitä kaiken oleellisen ja mä ajattelin, että ei mun tarvi siitä mitään ihmeellistä mainita. Mut muuta kuin se, että olen itsekin menossa paikalle ja olisi mukava tavata myöskin teitä katsojia, jos te olette sinne tulossa. Nähdään Tampereella.